Hän on maansa mestari, mutta vasta ensimmäistä kertaa maailmanmestaruuskisoissa nuori urheilija, 17-vuotias, klassikkomusiikki, Carmen. Kova paikka. Mutta oli todella vakuuttava lyhyt ohjelmassaan. On ja on ollut kyllä alkukaudestakin. Voitti Skate Canadan GP-kisan muun muassa. Kolmoisflippi kaksoistulpilla aloittaa Caitlin. Ja kolmois Lutz. Kaksoisaksel kolmoistulppi. Hieman ylikiertyy tuo tulppi. Siitä laatupisteissä 2 pistettä menettää, mutta kuitenkin yhdistelmä muuten sen verran arvokas, että hyviä pisteitä Caitlin siitäkin sai. Kolmois Salkov. Hyvistä yhdistävistä askeleista. Oi. Oi. Vähän herpaantuu nyt ote loppua kohden. Periksi ei kuitenkaan anneta ja se on hyvä juttu. Se on hyvä. Näin. Tästä nuoresta naisesta kuullaan vielä. Caitlin Osmond, 17 vuotta, arvokisa debyytti ja kova paikka. Koko taitoluistelevan Kanadan odotukset nuorilla harteilla. Lyhyt ohjelmassa siis 4. 2 kaatunutta hyppyä. En laittaisi sitä kyllä sen varaan, etteikö hän olisi pystynyt paineita kantamaan. Aloitti
tyylikkäästi. Laji vaan on sellainen, että herkkyydessään äärimmäinen ja välillä näitä virheitä tulee. Kyllä on myös samaa mieltä, että hyvin Caitlin paineita osaa hallita. Että ehkä se näkyy vaan, että varmasti ensinnäkin kisaviikko on ollut tuolla kova ja siellä on kuullut, että esimerkiksi harjoituksissakin halli on puoliksi täynnä, että Caitlin on varmasti siinä ollut koko ajan suurennuslasin alla ja ehkä vähän väsymyksenä näkynää pari kaatumista sitten siellä loppupuolella ohjelmaa, mutta kyllä Caitlin on ehdottomasti pirteä tulokas naisten sarjassa tällä kaudella. Olen kiinnittänyt huomiota hänen ohjelmiin, miten ne on aika täynnä näitä transitioneita, eli juuri näitä yhdistäviä askeleita ja hyvät ohjelmat. Ja nykyvaatimusten mukaisesti. Se on juuri sitä, että nykyään sitä arvostetaan, että ne ovat täynnä näitä askeleita, eikä vaan potkita ja sirklata elementistä toiseen. Ja tässäkin näkee, miten niitä on myös näihin hyppyihin suoraan yhdistetty. Tuo sääntömuutosten, arvostelumuutosten tuomat uudistukset ovat vieneet kyllä siinä suhteessa ainakin lajia eteenpäin. On vienyt eteenpäin ja tuonut kyllä myös sitä fyysisyyttä siihen. Eli kyllä nämä ohjelmat on fyysisestikin rankempia suorittaa niin, että ne ovat täynnä tavaraa, kun että siellä olisi sitten vähän semmoisia ehkä voimaa kerääviäkin hengittelykohtia tai helppoja sirklaus. Osalle konkariluistelijoista tuo muutos on ollut aika vaikea käsitellä. Tulee miesten puolelta mieleen Brian Joubert, jolla kesti kyllä aika tovi, koska se tuntui olevan välillä niin, että mentiin sirklaamalla elementistä toiseen ja sitten tehtiin kieltämättä komeita hyppyjä, mutta ehkä nyt sitten pikkuhiljaa tilanne on ainakin osin hänenkin kohdaltaan muuttunut. Sen verran sain taustatukea, että tällä kertaa osaan pari sanaa sanoa myös valmentajasta, ravivali ja balettitausta ja aikanaan luisteli itsekin. Arvokisatasolla jopa ja tämä pari on tehnyt yhteistyötä jo pitkään ihan siitä asti kun Caitlin oli pikku tyttö. Hiukan parhaistaan hän jää ja näin ollen sijoitus saavistuksen verran valuu, mutta ei paljoa. Nyt 7. lopputulos, todennäköisesti 8.